kyppelää kuitenkin omalla alueella kiekkoa. Kohta maksimilta ja vaan muha vaan se räkkärpäpäin. Ylimitoon kiekkoa hyökkäis alueelle. Lindros, sieltä Paaso. Paaso kokee liivassa. Kuutio kertaa Paasolle vasemmalle. Hyvin kyppelää ja siinä paineessa kiekko käytää sinne kiekkoon. Rakentaa omalta alueelta oikea kaistaa pitkin tuo jyppelaajalta. Leikkaa keskelle, veto lähtee ja toinenkin veto. Tuomalla tuomaalla hyökkäys. Rio nyt tulee mahdollisen metrin hyökkäys. Jyppiin tää loistavaa hyökkäys. Kuutio oma maali taas sinne Paasolle. Kovaa sinne Jyppiin. Tuohon Kemellin maaliin. Jyppä soittaa sitten yhteen. 4 minuuttia avaa sinä jäljellä. Kiekko käy Jyppuolossa alueella. Siellä jyppelaajat kiekottelevat ja Kärpät tulee hyvin kahdella sieltä tuomalla sekä Akuretu Parkoon. Kyllä se paineen alta avaamaan tuonne oikealle puolelle. Siellä ajaa maalinen ja pelaa aivan vapaa paikka. Ja lopuinen rystytä kiekkoa kiertetään sinne ensimmäisenä tuomalla. Siellä jalataan mitään sitten tuomalla. Siellä puolustaa kämpöä tai hampuu. Tuokko viivaan. Toisten korvaksi. Nyt jo aika rohkea avaus ja siihen pääsee Kemell väli. Tämä on virteä kuin kenttä nykyllä tämä Kemellin kenttä välissä pelaa. Viivan Ruusulle yrittää suoraan syödyttely, joka voi olla tämän tilanne, kun Ruusulle viivan. Ruusulle yrittää suoraan tuolla laidassa. Nyt saa kuitenkin vielä tilanteen tässä 5 sekuntia rannalta. Ja sitten lähtee tänne toistaiseksi maalikon. Ja saadaan nähdä tässä olisi aikaa vielä toiseen. Vieläkin mä näen toisena haastateltavana. Ja jos ei ole äänetty kuulunut, niin mä näen teille. Huomattavasti enemmän rakentaa, niin kuin tässäkin tuomaalla, mutta sitten lopulta Jyppi säätää tuossa. Vapasena, oi, mikä torjunta! Kimpi juhattiin, kun pääsi suoraan syötöstä tinttaamaan Loponen ja Helanderin aivan ilmiömäinen torjunta. Siinä oli Kärppien 3-2 johto kyllä enemmän kuin lähellä, mutta en tiedä mistä ennätti Juho Helander tuohon torjumaan. Sitten syöttöä viivaan Koskelalla, vetopaikka vielä levittää. Sitten keskusto, oi, mikä... Nyt tuo Jyppi sitten Kemell. Tämä Kemell on ollut näkyvä pelaaja tässä illassa. Kaatuu lopulta aika vikkelästi nousilla tässä illassa. 2 tehtyä maalia, mutta Jyppi on iskenyt myös 2. Nyt on Kemellin vet.
Herrala ja 25 sotien